Olen Hannu-Pekka Haverinen Kuhmosta, Hakka Oy:stä. Meidän yritys on perustettu vuonna 1997 ja ollaan toisen polven yrittäjiä. Meidän vuotuisista hakkuumäärästä harvennuksien osuus on nykypäivänä yli puolet. Ja aina ollaan jonkun metsänomistajan omaisuutta hoitamassa, jossa korjuujälki on tärkeää ottaa huomioon ja saada sitä kautta mahdollisimman tuottava ja kasvava metsä. Harvennushakku on yksi metsän käsittelymuoto ja tällä toimenpiteellä vapautetaan kasvutilaa paremmin kasvaville puusta. Meillä on käytössä valtakunnalliset metsänhoitosuositukset, joiden mukaan harvennushakkuut toteutetaan. Hyvä harvennushakku korjuujälki muodostuu oikeanlaisesta harvennustiheydestä, hyvästä ajouraverkostosta ja korjuuvaurioiden minimoimisesta. Oikeanlaisella suunnittelulla ja laadukkaalla toteutuksella harvennushakkuita voidaan suorittaa myös heikosti kantavammilla kivennäis- ja turvemailla. Hyvä korjuujälki toteutetaan liikuttelemalla nosturia, kouraa mahdollisimman vähän. Eli pyritään tekemään puita puomin alle mahdollisimman paljon. Jos puita vejellään ura yli, niin sitten tulee niitä puista aiheutuvia vetojälkiä toisiin puihin. Ja varsinkin nila-aikana tämä korostuu. Sitten ajokonetta ajatellen, niin risteykset tarpeeksi isot, että se ei narmuta niitä. Jos ajouralla on jotain erikoista kallistuksia, rinteitä, oja, ylityksiä ja tämmöisiä, että siellä otetaan huomioon, että se ajokone varmasti mahtuu kulkemaan. Harvennusjäljessä täytyy ottaa pehmeimmillä turvemailla verraten kovempiin kivennäismaihin huomioon ajouran leveys. Mahdolliset ojaylitykset tulee täyttää puilla ja ajouran suunnittelu aina pyrkiä viemään ne urat sinne kovemmille maille. Jos mahdollista, niin mahdollisimman lyhyillä urilla, että siellä se kuorman kanssa ajaminen siellä pehmeällä maalla olisi mahdollisimman lyhyt. No, moton jälkeen kun mennään tuonne metsään tuolla ajokoneella, niin yhtä tärkeää silläkin ottaa huomioon tuo korjuujälki, että sinne ei jäisi niitä puustovaurioita meidän keijäliltä. Kouran ja nosturin liikkeet on semmoiset, että sinne ei jäisi. Ja totta kai risteyksissä ottaa huomioon myös tuo itse kone, että se ei osu noihin pystypuihin. Ja lisäksi noita ajourapainaumia välttää, että ajetaan tarvittaessa noita havuja tai sitten tehdä ihan lavoituksia pehmeiden paikkojen ylitse.